Tervetuloa jälleen metsään. Tällä kertaa on käynyt niin mukavasti tai ikävästi näkökulmasta riippuen, että on päädytty Pohjois-Savoon. Tuossa parin tunnin vähän reilunkin automatka takana ja nyt ollaan Tiilikkajärvellä. Se arvatenkin on toi järvi, mikä tuolla taustalla näkyy. Tiilikkajärven kansallispuisto. Nippa nappa täällä Pohjois-Savon puolella. Noin niin kuin Pohjois-Karjalasta katsottuna. On siis semmoista seutua, että en ole täällä aikaisemmin käynyt. Aivan itselle tuntematon paikka ja seutu ja näköalat. Mutta sehän on vaan hyvä. Jotakin uutta ja ihmeellistä. Mennyt tässä kierrän, tää oli varmaan joku uiton kierto. Semmonen 7 kilsan lenkki. Jaha, täällä on vähän märkyyttä havaittavissa. Litspisti. Niin, 7 kilsan uiton kierto. Ehkä teen semmoisen pienen suuntaansa kilometrin piston siellä puolivälissä. Siellä on joku semmoinen kaponen niemenkärki, mikä menee tänne keskelle järveen. Ehkä käyn siellä kurkkaamassa. Ja sitten jossain kohtaa tietenkin syödään vähän evästystä. Mutta nautitaan mukavasta syyspäivästä. Tälleen keskellä viikkoa lomapäivä vielä kaiken lisäksi. Mikäs se on tämmöisissä maisemissa ja näissä keleissä viettää viimeisiä jämälomapäiviä, mitä jäljelle jää. Mutta eteenpäin ja katsotaan, miltä Tiilikkajärvi näyttää näin syksyllä. Oikein hyvää tämmöistä luonnonrauhaa. Siellä menee joku lentokone tuolla taivaalla. Täällä on myös muuta väkeä liikkeellä. Me on lisäksi. Me en ole ainut täällä. Mitä ihmettä? Sekä edessä että perässä kulkee kanssakulkijoita. Ja katsotaan miten ruuhkasta on taukopaikoilla. Tuossa oli varmaan reilu kymmenkunta, no ehkä kymmenkunta autoa tuossa parkkipaikalla. Vähän jopa yllätti määrä täällä ihan nyt tälleen keskellä, ei mitään keskellä viikkoa. Mutta sitten oli joku pienempi porukka ainakin lähdössä, että ehkä se on joku paikallinen seurue tai kauempaakin tullut, mutta lähtevät nauttimaan kanssa syyspäivästä. Se on oikein se.
Ilmeisesti Karjalan lennostolla on joku treenipäivä tänään, kun silleen tasaisin välein, paistaako pahasti aurinkosilmä, tasaisin välein tuolla jossain yläilmoissa tulee semmonen kaukainen, etäinen humina, kohina, pauhu. Tai sitten siellä vaan jotkut jumalattoman isot kurkiaurat menee tuolla jossakin, mutta en usko. Nämä on nuo lentäjät häiritsee luonnonrauhaa täällä. On muuten hyvin ärsyttävä tälleen kuvailla täällä, kun kävelet suoraan poispäin auringosta. Niin koko ajan on niinku oma varjokuva tuossa kuvassa. Hei vaan hei. Sielläkin vähän. Terve vaan juu. Joo. Käsittämättömän hauskaa. Valehtelin muuten ihan sujuvasti tuossa heti alussa. Esimerkiksi Tiilikkajärvi vielä ollut, minkä rannalla silloin oltiin. Se oli joku Sammakkojärvi. Tiilikkajärvelle tullaan vasta sitten, kun on tuolla kun tullaan sinne Niemenkärkeenkin, mistä puhuin, ja taukopaikka, lounaspaikka, niin siellä on vasta Tiilikkajärvi. Mä otan ihan muita rapakoita, mitä tässä nyt vielä on. Uskomattoman hyvä ajoitus noilla koneilla koko ajan. Sinne nyt lähtisi jatkuisi se uiton kierto uiton kämpälle, mutta minä en halua mennä sinne vielä, koska minä haluan käydä täällä. Venäjän hiekka ja sitten tuolla ihan Niemenkärjessä. Muuten nyt me ollaan varmaan tuossa risteyksessä, siitä 200 metriä tonne, mutta mepä käydään kuule tuolla kääntymässä, kun kerta tänne asti ollaan tultu. Samalla päästään mukavasti eroon tuosta meitä varjostaneesta ja edustaneesta eläkeläiskvartetista. He voi jatkaa tuonne kämpän suuntaan reissuun suoraan tuosta noin. Oikein hyvä valinta. Varmasti miellyttävä ratkaisu. Tämä nyt sitten muuten on sitä Tiilikkajärveä. Enää en huija. Tässä nyt näköjään joutuisi vielä tekemään valinnan, että Venäjän hiekalle vai sinne Niemeen. Tuonne hiekalle ei kyllä kauhean pitkä koukaus ole, mutta koska mä nyt ensisijaisesti haluan tuonne Niemeen, niin käydäänpä katsomassa siellä.
Jos siellä on niin kuin sopivat olosuhteet, niin pidetään tota lounastauko siinä. Jos ei, niin sit voi ehkä käppäillä takaisin tuohon Venäjän hiekalle ja katsoa, jos sitten lounastaa siellä, mutta eiköhän me täältäkin joku kannonokka löydetä tuolta Niemenkärjestä. Kalmoniemi. Sehän kuulostaa oikein semmoiselta hyvältä ravitsevalta paikalta. Lounaaksi perinteinen hyvin jämähtänyt pinaattipasta. Me on varmaan ikinä opi tätä. Mutta maku on hyvä. Ja maisema. Lounas nautittu ja sen päälle nyt kappaleen matkaa tultu tuolta reittiä takaisin päin. Nyt ei suinkaan lähdetä tuonne Sammakkotammin suuntaan, missä auto on parkissa, vaan otetaan nokka kohti tuonne, oliko nyt Uiton tupa, ja sieltä jatkuu sitten Uiton kierto ja mennään sitä kautta autolle. Tuossa välissä pitää varmaan aika pian heti hörpätä teet ja pikku viineri, koska en muistanut lounaan päälle heti ottaa niitä. Joten pidetään tuossa pikku breikki aika pian. Ja sitten jatkuu matka tonne, siellä on ehkä suota. Uiton tupahan oli niin oli piha täynnä ihmisiä, että eihän siellä pystynyt mitään teetä eikä mitään nauttimaan. Niin kävelin vähän matkan eteenpäin. Täältä löytyi tämmönen, ilmeisesti jonkin aikaa tässä jo maannut tukki, kelo, puu, runko. Niin tämähän on mitään mainio tämmönen taukopaikka. Pikku viineri täältä sitten vaan kiskastaa ja jatketaan matkaa. Se on noin 3 kilometriä tuonne autolle ja pitkälti ilmeisesti aika tasainen pätkä, pitkospuuta ja niin päin pois. Mutta nyt viineriä ja vähän teetä täällä. Tukkitauko. Sehän sopii tämmöiseen uitto, mikä tämä niin, täällä kun Uiton kierto on, niin pitäisi nyt tukilla istua herrajastessaan. Siihen nähden, että tämä on kävijämääriltään ymmärtääkseni ihan Suomen
pienimpiä kansallispuistoja, olisiko siellä jossain niin kuin 4-5 vähiten vierailun puiston joukossa, niin siihen nähden täällä kuitenkin ramppaa väkeä yllättävän paljon. Et jos oli siellä tuvan nuotiopaikalla väkeä, niin tossakin nyt minun pikku viinerin mittaisen teetauon aikana niin 3 seuruetta parivaljakko käveri tuosta ohi. Tämä nyt niinku, ei tämä niinku vaikuta niin hiljaiselta, mitä tilastot väittää. Ja etenkin vielä nyt tällä, no toki nyt on vähän tämmöistä ruskaa aikaa, että ihmiset täällä kiertää, mutta kuitenkin keskellä viikkoa. Eikö teillä mitään muuta tekemistä? Miksi te täällä kävelette? Hävittäjien humina on ainakin tauonnut tässä nyt. Huomasin nyt, että ei ottanut hetkeen kuulu enää yläilmoista yhtään mitään. Ehkä hekin pääsi syömään välillä. Kyllähän se vaatii ruokaa, kun siellä semmoista keppiä heiluttaa ja pyörittää konetta taivaalla. Mutta niin, mennäs hetkis nimikarota päästä. Tiilikkajärven kansallispuisto. Tää on ihan mukavan oloiseksi paikaksi osoittautunut. En nyt tiedä, onko täällä silleen mitään semmoista räväyttävää nähtävää, mutta ihan kuitenkin mukavaa ympäristöä. Semmoista metsää, missä näkee vähän kauemmaskin, ettei mennä missään puskissa täällä pelkästään. Ja on vähän harjuu ja on vähän vettä näkyy ympärillä ja suota on siellä täällä, että vaihtelua riittää. Ja tääkin 7 kilsan lenkki, mitä tässä nyt menee, niin kuitenkin silleen ihan suht koht helppokulkusta. Sen toisen alkupuoliskon semmoista ajoittaista pientä kivikkoisuutta, juurakkoisuutta lukuun ottamatta, niin ihan pääsee täällä vähän huonojalkaisempikin menemään ainakin jollainkin tavalla. Et ihan voin suositella, jos tänne päin tulee asiaa. Vähänhän tää on täällä keskellä, ei mitään, mutta niin, kyllä tänne ehkä ihan tälle asiaksinkin kannattaa tulla. Ainakin näin nättinä päivänä, ehdottomasti. Välttämättä tämä ei missään syysmyrskyssä ole semmoinen kauhean houkutteleva paikka. Mutta mikä olisi? Enpä tiedä. Ehkä joku autioluoto keskellä merta. Sehän se olisi kokemus sekin. Autioluoto. Ikään kuin niitä olisi kauheasti semmoisia valtavan asutettuja luotoja. Niin, ja palatakseni nyt niihin luotojen autioitumiseen tai autiuteen tai asumattomuuteen, niin totta kai niitä nyt on asuttujakin luotoja. Yleensä myrskyluodon Maijakin asuu siellä myrskyluodossa. Muurahaispesässä näyttäisi vähän oleva jo elo hiipumassa. Vähän on jo kankeoloinen meininki heillä. Mä alan tässä pikkuhiljaa lähestymään lähtöpaikkaa, eli se olisi varmaan oivallinen hetki paketoida tämä video tästä. Ja mukavaa, että jälleen siellä seurassa olit. Ja ei muuta kuin vaan siitä tykkäystä videolle kehiin ja tilausta kehiin, ja jotta siellä kehässä olisi sitten varmasti riittävästi väkeä ja kaikkea muuta, niin muuta kuin vielä kaverille jakoon kehiin myöskin videota, niin kaikki saa nauttia mahtavasta syyspäivästä. Päädyin näköjään jälleen kerran keskelle suota, joten tämähän on oivallinen hetki lopettaa tähän. Nähdään taas seuraavalla kerralla. Hei hei!
Pysy ihmisenä.